Hei, Otto Kanerva, mikä sai sut tekemään yrittäjyyttä täällä Hämeenlinnassa? No se tuli tavallaan tarjottuna asiana, mutta täällähän on hienot kesäteatteriperinteet, eli mulla on Hämeenlinnan uusi kesäteatteri täällä. Mm-hmm. 560 paikkainen katettu katsomo, ja täällä on aina tehty hyvää valtakunnallista musiikkiteatteria. Niin sitä tarjottiin mulle ja mä aloin sitten yrittämään sitä. Okei, niin. Siitä tuli sitten sun juttu. Eikö siellä nyt meneillään tää Dingo-musikaali? Meillä on Dingo-musikaali, meillä on siellä 560 paikkainen katsomo ja kahvilat ja ravintolat. Me ollaan kehitetty sitä niin kuin vuosi vuodelta ja nyt alkaa olen sillä tavalla, että meillä on aina se 20-25 000 kävijää oheistapahtuminen joka kesä. Wow, aika isot. Voisiko sanoa, että yrittäjyys täällä on ihan niin kuin helppoa ja kivaa? Se on helppoa ja kivaa ja sitten täällä on se, että täällä tämä tämmöinen niinku verkostoituminen, kuuluisa verkostoituminen ja semmoinen yhteisöllisyys muiden yrittäjien ja tällaisten kanssa on aika helppo, että tarvitaan palveluksia toisiltamme tai avunantoa tai mitä tahansa, niin se onnistuu tosi hyvin. Ja sitten niitä käy aika kivasti meillä tuo kesätä, että niinku ryhminä katsomassa. Okei, mahtava kuulla.